Tervetuloa, ystävät. Dark Pictures Anthology. Devil in Me, Devil in Us. Raatokaisen itse Pirun kanssa täällä taas pelaamassa. Ja mikäs se mukavampaa. Kiitos, kun lähdit taas tähän mukaan kanssani pelaamaan ja nautiskelemaan tätä uutta. Pikkusen on äänipainuksissa, mutta ei anneta sen häiritä. Mitä kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Kiitos, oikein hyvää kuulua ja terve vaan sille intron katsojille ja nyt myös tänne omille katsojille, kun tallennuksen sain tuossa juuri päälle. Pientä alkusäätöä, se kuuluu aina meidän kuvioihin ja tuota niin, edellisestä House of Ashes oppineena, niin vähän jännittää. Joo, ja sä halusit nyt semmoista naisellista näkökulmaa tähän sun peliin. Kyllä, minä lähden Marylla liikenteeseen, sinä olet Jeff. Okei, mä en pystynyt sitä Jeffiä edes valitseen tässä. Ei, mutta minä tein sinun puolestasi sen. Sä oot valinnut mun puolesta jo tässä niin kuin todennäköisesti sen kriittisimmän heti alussa. Kunhan nyt koetat olla kuristamatta ketään, lähdetään siihen. Joo, mä en naputa enää missään kohtaa, missä pitää kiinni jostain toisesta. Ellei se ole sitten jotain tekohengitystä tai rintapaineluksia, mitä pitää naputa. Niin, mutta siinäkin varmaan täytyy sitten naputella jotenkin eri tavalla. Tiedätkö, että jos mä joudun elvyttää jotain, niin se on semmoista niin kuin edesautetaan sitä menehtymistä tyyppistä elvytystä. Kyllä. Ja samat jutut. Kaikilla valinnoilla on consequences. Näin, eli seuraukset. Valitettavasti. Ja kiinnitetään tarkkaa huomiota englannin kielen lausuntaan tällä kertaa. Kyllä. Examin on opittu viime kerrasta. Examin. Jeff, can you imagine it? I'm attempting to. I bet you can see for 100 miles at the top. We should make that our first priority. On se sellaista, joo. Piti laittaa oikein huppari päälle, täällä on niin kylmä. Näkeepä se heti yli tuo jätkän hampaiden kiiltävyydestä suhteessa, millä vuosikymmenellä mennään. Joo, ja siis nämä on, niin kuin nämä hahmot on jo niin kuin pääsääntöisesti niin helvetin pelottavia, että... Joo, en luota tuohon kaveriin kyllä en pätkääkään ensimmäisen 7 sekunnin perusteella. Joo, ei todellakaan kyllä. Mutta pienistä tuommoisista pelottavista vahanuken näköisistä hahmoista huolimatta tämä on kyllä taas hyvän näköinen peli. Joo, kaikki nämä lokaatiot on kyllä varmasti taattua laatu. Mulla meni vähän se ohi. Mä tiedän, että ei olla ihan nykyajalla menossa tässä. Oho, game paused by intruder. Joo, mä teen tällaisen ihan pienen muutoksen mä laitan. Laitan ton kamerakuvaa siirsin vähän alemmas ja sitten pistin ton OBS:n previewin pois päältä, niin ei tarvi katsoa sivusilmällä tätä peliä niin kuin kahdesta suunnasta. Aivan. Jotenkin taas ei ole pelannut pitkään aikaan, niin tämä on jotenkin hirvittävän jännittävää tämä kaikki. Try again. Joo, ja mua kuumottaa se lähtökohta, että meitä niin kuin oikeasti lähtökohtaisesti on joku jahtaa tai vaanii tai vahtii tai jotain koko ajan. Meillä on sitten esimerkiksi tämä. Joo, tämä on ihan pirteän näköinen pikku reception kaveri siihen. Hei, mä oon nyt mun pitää kysyä, että onko mä worried vai optimistic. The fair will be wonderful. Mä oon kyllä optimistinen, kuten tiedät ja tunnet minua sen verran. Niin. Joo, ja eiköhän me tänne höpön asuttamaan olla tultu, niin täysin optimistisin fiiliksi. Mä eikä mene kahdesti sunkaan naimisiin samaan tien. Nyt en edes kerro sulle, mitä vaihtoehtoja mulla on, mutta valitsen ainoan oikean tuosta. Oh, kyllä, kiitos. Kiitos, ai että tätä mä oon odottanut. Slow service. That means they're making sure everything is perfect. Mua häirittää ainoastaan se, miksi tää ei tunnu enemmän kiusalliselta. Niinpä, joo, ei yhtään jotenkin. Pitäisiköhän pitää pieni perhepalaveri kotona, että nyt on suunnitelmat muuttunut. Tai pitäisiköhän meidän olla näkemättä hetkeä.
Niin onko se pari kuukautta liian vähän? Puolen vuoden breikki tämän pelun jälkeen. Joo. Ei kommentoida toistemme juttuihin eikä mitään. Ainoastaan piiloprofiileilla snappailla. Joo. Kaatokainen. Mä olin kateellinen tämän äijän viiksille heti samaan. The fair, yes, but that's not all. Okei. Okay. Pääsen eksamainaan tällaista kynää. Oho. A honeymoon. How very, very lovely. Mäkä pääsen vaan analysoimaan tää reception miehen katsetta ja äänenpainetta. Aika friikioloinen kaveri. Joo. In that case, an upgrade is in order. A honeymoon suite it is. Oh, well, are the rates that much higher? I think nothing of it. The same rates as your regular room. The upgrade is on us. You're our first honeymooners. Tervetuloa tänne vaan mussuttamaan. Olet ensimmäiset. Joo, mä tykkään tästä. Hei, Howard Holmes. Joo. Sulla on ihana hotelli, herra Holmes. Ethän sä vittu tapa meitä ja syö meitä ensi yönä. Vittu toi on ärsyttävän pyöreä toi hattu. Miten se voi olla noin, voi niinku täydellisen muotoinen? Ei se voi olla, hei. Miten tää voi olla, että tää mun hattu näin littana ja mun pää mahuttanut sisään? Niin se on semmoinen, siellä on semmoinen tasainen levsi ja lakin alla. Kyllä. Oi vitsi. Make a note if you decide to purchase anything and we will add it to your bill. Thank you, Mr. Holmes. Tämä kuulee tää Jeff kyllä ihan ensimmäisenä. Niin ja ärsyttävä toi hymykin, tommonen ihan niinku... Se on joku saatana automyyjä tai joku se on. Se hymy päättyy joskus kaulakoruksesta ukon kaulaan. Joo, kyllä. Tuo kaveri kyllä joutuu nialaseen tuon hymynsä. Se on yksi, mikä on varma. Se jos joku on 100%. Pharmacy. Oho. I wish I could buy them both. Älä nyt sitä ota, se on se kaikista halvin. Sori, sä sait nyt ton halvimman korun, mitä löyt. No en mä mitään muuta sut vois ottaa. hyvä kuin jotain ees. Niinpä. Mä vein sut tällaiseen upeeseen hotelliin. Sit sä kiukuttelet niistä koruista vielä mulle. Hävytön. Hävytön olet. How's the marriage? Mutsista maksu. Thanks for asking. Well, let's just head up. I'm sure the room is ready. Tää on vähän tämmöstä, kato. Kiusottelu foreplay hommaa, Juno. Yes. Playing hard to get. Mä en tiedä, siis mua ärsyttää toi Jeff jotenkin. Ja tosi paljon. Mikä siinä House of Ashesissa oli se kanssa yksi jätkä? En tiedä, siinä meni kanssa niin ehkä minuutti ja sitten kävi naamaan tosi paljon. En tiedä, saatiinko hengiltä sitä tyyppiä. Mikäs sen nimi oli? En muista yhtä. Muistan vaan sen tunteen. Joo, sama. Älä siinä saatana hymyile. Joo, se palasi saman tien, kun tämän pelin käynyt. Mutta voisiko tässä käydä kuitenkin niin, että tämä kaveri on ihan jees? Sitten lopulta. Se olisi todella tervetullut käänne ottaa huomioon. Mikä saatana toi on? No niin. See what happens when you chase a thrill? If this is you trying to get out of the Ferris wheel, I know you won't be denied. Wait, what's that? En tiedä, äläkä koske siihen. Anna sen olla. Don't move. Varmaan Mr. Holmes hakee iltapalaa sieltä pressua. Hey, press in time with the heartbeat. Ei vittu. Kumpaako nappi? Tota varmaan. Oho, painoin väärää nappia. Lost. Mä vaan halusin tuossa on jotain chattaa, pahasti vielä tuossa Holmesissa kyllä.
It's not safe. Of course. You must have missed the sign saying private. Must have. We're very sorry. I can't have you falling through floors and having your brains dashed out, can I? Sitä sä haluisit. No. Again. Se oli Holmes ihan täysin tarpeellinen niin kuin kielikuva tässä. Niin, täysin normaalissa keskustelussa, joka käydään täällä helvetin ruumishuoneella. Wouldn't want you to get hurt. Sehän tää on, kun rupeis noita liinoja nostele tuolta. Eikös tässä on nyt kumminkin se homma, että tää on niin kuin tää hotelli, tässä kerrotaan nyt tästä, niin kuin mitä tää on ollut, ja sitten ilmeisesti tänne tulee joku porukka tämän jälkeen, onko mä nyt niin kuin ymmärtänyt väärin vai täysin oikein? Mä en tiedä, mä en kestä tätä jätkää naamaa. Siinä on muuten tämän ekan jakson nimi. Toinen voisi olla se, että räpäyttääkö Holmes kertaakaan silmiään. Goodness, this place is fit for a king. No joo, ja fiilishän on säilynyt aivan yllä, ei muuta kuin sinne lakanoitte alle vaan. Joo, se Holmesin kommentti ei niinku muuttanut mitään. Joo, ei. Jos heität mua sillä tyynyllä. Hey! Bullseye! You asked for it. Ei pystynyt heittää siihen kohtaan, mihin olisin halunnut. Should I be frightened? If you're smart. Ihan varmaan toi Jeff kaivaa kohteen kun aseen ja ampuu ton tohon paikkaan, saatana. Se voisi olla ihan niin pelihengen mukaista kyllä. Hei, mitä te teitte viikonloppuna? Heiteltiin Raatokaisen kanssa toisiamme tyynyillä. You cheated. Ja mussutettiin. Noniin. Yök. Can we get to the killing yet? I have something for you. Are you going to throw it at me? No, an actual gift. Katsopas nyt, mitä mä sulle annan. Aren't you clever and romantic? If I get a pillow to the face, I will sock you right in the kisser. Is there a problem? No. Ai ihana, miten sä oot tehnyt vanhan pyörän ketjuista mulle tollasen vähän huolimattomasti kiilotetun kaulakoruun. Jeff, sä oot niin... Oh yeah, victory is mine. Ja sieltä. Paikallinen BB. Did I forget to pack my razor? Tuo kunnon oikeesti niinku sekopäämeininki ja kytätä jotain hotellihuonetta. Mutta mä kyllä Holmesista odottanut yhtään vähempää. Joo, musta tuntuu, että Holmes saattaa näyttää vielä tempun takkaaksi tässä vielä. Kyllä. Maybe if we put a little weight into it? Taas naputetaan hiirtä. Open sesame! Tu sä oot ärsyttävä. Anteeksi. Kaikki mitä teet. Ja sanot. Sanot ja naama. It's French for something illicit. Shush. Shave. I think I forgot to pack my razor and kit. I'm sure the pharmacy downstairs has them. Mä en Holmesilta lainaamaan partaterää, mä heti. Don't you worry. No niin, ei lainkaan klassiset kauhuelokuvaa elementit. Kylpyvesi valuumaan, sinä teet siellä jotain aivan muuta. No, mutta siis mua nyt vähän häiritsee tää liikkuminen. Pystytkö sä kattelemaan hiirellä? Ei, meikällä on täällä kyllä aivan omat kekkerit menossa tällä. Joo, mä en pysty kanssa, niin kuin, tässä ei varmaan hiirellä pysty kattoon ollenkaan. I could have sworn this was the way we came up.
Voi olla, että mulla on nyt joku tässä homma, mutta mä en pysty hiirellä niin kuin katteleen ympärille. Pystytkö sä kokeilemaan? On valitettavasti suhteellisen alastomia ihmisiä tällä hetkellä, niin ei pysty ihan hirveästi. Joo, mä en saa mennä tällä mulkulla tällä ympärissä tänä hotelliin. Näinkään on pyöränketjut kaulissa, kuule kylpy ammessa tällä hetkellä. Mä rikon täällä ovi. Ei mitä vittu apua! Hyvä, koska meikänkin ovi just narahti tuossa. Oi vittu, että oli meinaa. Toisaalta nyt oli kyllä Jeffin kuolema ihan vitun lähellä, että... Find Marie. Oh shit, man. Oh shit, man. Marie! I'm coming! Mitä tapahtuu? Tää on jotenkin nyt todella hämärää. Mulla tapahtuu tosi hienoja asioita. Kerro vähän, paljasta vähän jotain. Sanotaan, että kylpysessio otti hieman erilaisen käänteen. No jukran pujut. Jos sanoisin, että... No, nyt se varmaan jo nähty. What are you? What have you done? Calm yourself, sir. I've seen your wife has had an accident. Vaimolle on tapahtunut accidentte. Toi ei liity pitäis, maybe. Dos accidentte. Oh. Is there a problem, sir? Uno accident. Siinähän se on se shaving. Ai, me se rupes tempoon turpaan tota Holmesia. Mitä Marielle tapahtui? Mihin se sitä viilsi? Pikkusen liukastui veitsen päälle tässä. Tajat liukastua sinäkin. Räpäytä niitä silmiä edes kerran, please. Mutta toisaalta... Oliks sillä nyt sitten, oliks tää nyt ihan hirveä menetys? Nyt on parempi ilme. Todella kuumottava siis, miksi se on tehty tollain? Todella ärsyttävä hei. Miten sä siis kävit puuhastelemaan tässä välissä? Siis mä yritin löytää shaving kittiä ja sit mä en tajunnut, kun mä en pystynyt niinku kattelemaan, ihan kun oltais pelattu jotain vanhaa Resident Evilia, kun siis mä en pysty kattoo nurkan taakse, mun piti arvuutella, mihin pitää kävellä, sit mun jalkojen alta petti niinku maa aukes sellanen luukku ja siellä oli piikkejä helvetisti, mä olisin voinut pudota sinne. Okei. Hello. Welcome to the World's Fair Hotel. Eikä se räpäyttänyt, ei vieläkään. Ja sitten taas alkuintrot siihen. Joo, mä veikkaan, että tuossa ei tota... Lopputulema olisi varmaan ollut aika samanlainen. Tietysti mihin huoneeseen olisi päädytty veripäissään. On se, mutta tossa mullakin oli mahdollisuus juosta tai lyödä sitä. Mut se, että... Ai, että tätä Stoner Rockia taas. Mä dikkaan tästä jotenkin. Kyllä. Taas tää äijä palaa rikospaikalle. Taas tää T-tuhannen näköinen jätkä. Joo, T-tonni, niin olikin. Liquid version. Siitä oli just joku meemi. Joku... Hullu prätkähuliikaa, niin tappoi hyvän poliisin rautatehtävän. Ai jaa. Jos muistat, miten Terminator 2 loppuu. Juu. Tyylikäs intro, todella tyylikäs intro. Oh. Siis niinku just tommonen 80-luvun murhamysteerielokuva tai sarja Jee. Tai joku todella tyylikäs. Pidän ihan... Erittäin törkeän paljon. As
Tulee niinku tosi paljon semmoset niinku True Blood-tunnarivipat. Joo, mulla on se sarja aivan kahtomatta. En mäkään noista kattonut, mutta mä tykkään siitä tunnarista, se on todella hyvä. No niin, ja sitten. Ai että. Oh, you're here. Have you been waiting long? Kyllä, todella kauan. En tarpeeksi kauan. Always good. You're in the mood for a new tale. Oikeasti, älkää ikinä lopettako näiden pelien tekemistä. Nää on ihan, ihan ykkösiä. For a long time I was on my own. Kyllä nämä hyvin omalaatuisia kooppipelejä on nimenomaan. Watching over these tales. And what good a story. Mutta ehkä siinä on myös se, että kenen kanssa sitä pelaa, niin se on paljon se. No, no, no. And the lengths they might go to for their art to be made pure. Kaksi sähläjää, kun laittaa samaa. Sama peli ääri tapahtuu aina hyviä asioita. Nimenomaan. Niin kuin katsojan kannalta. Varsinkin tämmöistä, että puhutaan joka ikisen dialogin päälle, mitä tässä pelissä. Joo, mutta niin se pitääkin puhua. Ei mäkään jaksa niitä lukea, ei niitä katsoja, jotka jaksa lukea. Ei varsinkaan tämmöisessä pelissä, missä mennään aika pitkälti dialogi edelleen. Kyllä, nimenomaan. Sen takia ne tekstitykset siinä on. Niin, nimenomaan. And sometimes it's the smallest choices that can have the biggest repercussions. Repercussions that you will all experience. Tuli mieleen noista lausumisista, katsoin semmoisen pätkän, siinä oli tämä tepatus, joka pelaa Eetun kanssakin, niin se oli jotain, oli, yritti lausua sanaa, se oli perseveres, vai miten se lausui, niin se oli niin perseveres. Perseveres. Perseveres, poro. People used to call them obols. Aika vanhempi poika lainasi Salama McQueen elokuvaan kirjastosta ja sen hänen mukaansa se oli aina, että ei, isi, katsotaan Salamähmii. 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 Salama McQueen. Samalla lailla kuin Perseveres, niin aivan hyvin ymmärtää. Well, shall we start? Game is afoot. I will be watching. Ai. Tätä ääni on kyllä maissa, voi hyvänen aika. Mitä sä luulet, olisiko siinä niin kuin ensimmäinen jakso? No otetaan tää vielä. I've got a master's in criminal psychology. I'm an investigative journalist and hope to make a difference. You may have recently seen my interview on Chicago AM. Nyt taidettiin siirtyä ajassa vähän eteenpäin. Joo, ja se kiinnostaa sitten kuinka paljon. Really tough when just being honest means everyone thinks you're a bitch. I'm not. Sure, I've got issues to deal with. No puhekielestä ja tuosta pukeutumisesta päätellen, niin aika nykyhetkissä ollaan. Juu. Tai tämän jätkän kaulaketjusta. Mutta ei toikaan ihan hirvittävän vanha aika voinut olla, kun oli kamerat ja kaikki. Se. Lighting technician. Jamie Tiergan, lightning technician. Man, how do you even start? I'm sick of being on my own. Sorry, do you start with sound engineer? Tää on Megan tyyppi. Saiks sä tota noin niin laskettua jo kuinka monta noista lähtee? Jos meidät tuntee, niin varmaan hyvä, jos kukaan on hengissä lopussa. Mutta se oli vaan hyvä just siinä House of Fascistissa, kun oli se, oliko se Salim? Mm. Se oli kyllä hyvä hahmo. Kyllä. I think we've heard quite enough. Enough? Oh, I've barely begun, Your Honor. You don't seem to understand. Nämä hahmot on kaikki todella pelottavan näköisiä. Kyllä. I was born with the devil in me. The fact that I was a murderer any more than a poet can help the inspiration to sing. Bury me deep, Your Honor.
Make sure they fill my pine box with cement. Put me deeper than anyone else. And cover the ground with more cement. Cause trust me. Just being dead ain't enough to stop me from killing again. Okay. On May 7th, 1896, Herman Mudgett, a.k.a. Henry H. Holmes, was sent to the gallows. His neck did not snap from the force of hanging. Records indicate he hung, slowly suffocating for over 15 minutes, until finally, the monster was dead. America's first serial killer confessed to 27 murders. But as investigators sifted through the traces tiukkaa faktaa from city to city, the number grew significantly. Oh. Nearly 200 lives. America's first serial killer and possibly. No, viikset on kyllä todella siistit. He was buried as requested under concrete. Was he hoping to hide from God's judgment? Or did he truly want to keep the devil from climbing out and killing again? Okay. What do you think? Aika vähän huulipyöränen, että tämä rupesi menemään vakavaksi tämä tuo. Kyllä siis. Mäkin hiljaa katson tässä vaan suu auki, että mitä vittua tässä tapahtuu. This is a pilot. Pile of shit. Niinkö se oli sanomassa? Lonnet Entertainment. Charles Lonnet, please. Speaking. Charlie is fine. My name is Grantham Dumet. What can I do for you, Mr. Dumet? Actually, it's what I can do for you. Hear me out. I'm certainly grateful to you, Mr. Dumet. This all sounds amazing, but I'm waiting to hear what the catch is. No offense. None taken. I'm in a privileged position. I don't need for much, but my time is at a premium. We need to do this today. I'll send a car for you this afternoon, 4 p.m. Be ready. This afternoon? Palaako ne nyt sitten sinne kartanoon, missä Holmes oli vähän puukon kanssa riehumassa? Eiköhän lie. Eiköhän. Ja Holmes sanoi, että pistäkää sen verran betonia betonin päälle, etten tuu enää back, mutta... I've told you what I have. Mitä trailereita nähnyt, niin... Mut backiin. Just näin. Of course, we're in. Ei sarjamurhaajaa voi sukea häkkiin. Ei voi sarjamurhaajaa valaa tarpeeksi hyvälle sementtiin. Ai, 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 ai. Ai, että. Ja mitä trailereita nähnyt, niin siellä on ihan pirteennäköinen sankari sillä touhua jossa. Joo, kyllä. Joo, hyi olkoon. Vähän voisi olla semmoinen, että on joku sen 10 vuotta sitten mukaan kuollut ja sementin läpi tullut jostain takaisin. Okei. Kuskilla oli tommoset valkoiset runkkaset. Dude, damn. Do we know where we're going exactly? You don't like surprises? You know what this reminds me of? Don't say it. Topeka? Exactly. Me, no money in my pocket, a dead phone, and lost in the middle of goddamn Topeka. That wasn't my fault. It was 100% your fault. Because you fly by the seat of your ass. So, come on, Charlie. What do we know about this guy? He's rich, he's a recluse, he's obsessed with H.H. Holmes. Totally sane, I'm sure. We're going to a property he inherited from a relative. That's who had the obsession with Holmes. Some of the rooms are full recreations from the murder castle. Blueprints, documents, artifacts. When I said this was the show, I was not exaggerating. And you substantiated all of this? Just trust me. Oh yeah, I will. Sorry for all the mystery. Before we go any further, I have to ask that we lock up your phones for safekeeping. While this may sound strange that I invite you to film the collection inside my home, I cannot allow any personal devices that may share information that could affect my business or lifestyle. There are rules. All footage you wish to use must be authorized by me first. I require privacy and discretion. I must insist.
His place, his rules. Look, what he's offering us is worth it. Onks vörtti? Epäilen. Joo. If he asks, then we do. Fine. Fine. For the show. För det murder. This is gonna be great. You said that in Topeka. It's the murder, I think. Tuo direktor lähtee ekana. No mun veikkaus. Eli tuo vanhi ukkeli. Se voi olla. If this dude is so rich, shouldn't he have servants or something? This guy gonna help? Toinen vaihtoehto, että se on jotenkin mukana tässä. No, tiedätkö, kun mulla tuli se ensimmäisenä mieleen. I got it. Että hän on kyllä mukana tässä hommassa. Intruder is Charlie. Nyt musta tuntuu, että jos kohta päästään ohjaksiin, niin okay. Se on hieno juttu osaan kaksi kannalta. Raatokainen is Mark. Okei. Okay. En muista yhtään kaukaa. Onko Charlie tää vanhempi kaveri? Vanhempi herrasmies? Up there, the visuals will be great, and we can frame up over the mist. Charlie, you'll hack up a lung before you're halfway up there. I'm fit as a butcher's dog. Mark, this is crazy. We'll be fine. Let's go, Charlie. Be careful, guys. Nice knowing you. Come on. Joo, yes. Ei muuta kuin osaan kaksi vaan sitten. Joo, nyt pystyy hiirelläkin näköjään tästä kattelee ympärille. Hyvä. Ja mitä? Kyllä. Kiitos Raatokainen, kiitos katsojat. Kiitos. Me nähdään seuraavassa osassa. Nyt tää on, ai että, en malta odottaa. Juuri näin. Nähdään. Moi, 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 moi.